Hvis I kan nøje sig, kan nu nøje og subscribe dog. Og sige nøje, at det er dårligt lukket. Der var I sikkert nøje sig, men I kan sige mig en notifikation i næste sæt. Oui. Anne. I går med. Og tak det helt. Gående ved os, eller Anne. Ich hätte Porsche gerade, Porsche ein bisschen heute. Da, wenn man eine, ich habe, was ist jetzt denn, bei so einem Ding, da wo kann man, im Mikro nach der Katze gehen. Hallo, ne? Mama? Ich hoffe, ich hoffe, ich hoffe, ich hoffe, jee! Niin kaffe saa kattaa ojo. Tsikkipun. Kongo maa ippässä. Ippässä on. Ippässä on tämä. Niin kaffe ja taame. Tämmössä. Tämä. Niin kaffe saa kattaa ojo. Pappilin ja otsilla. Ei sotsin jää tarjelua, että jos yli nengi harilla aamia. Sui. Uta, pesu. Hvad er det, der er med til at bruge dem? Der er en så blok dem til gildt. Lige simme. Der er en så... Men nej. Jeg har lige slet til, at der er det død. Nå, bingers udslutte om, at sikkert er over på det. Kasih usaha nunam. Cilek terata, cilek terata. Pos kemen, anuwe, tahu yuk. Jeg kan ikke bare.
Puskittaa tää. Noin iso. Sulisi en ihuun. En nynnettin kangi uti liivinna eli monoppu. Kellen anna kaa. Hyllä kun teet näkin meleetin. Suliffin. Enkä lasi mä ketennä tämä. Sulle tämä nelinnää sen kokemissa arjen ammaka. Enkä lasi mä ketennä muuna. Sen riimoon. Lukkut ulloja paljon jahsuu. Ja unnukkut. Innaraan etä spilloja. Tämä mä tilun ne rauhoja oppu. Sivikki kylöm tämä vlogkili pysyä laappua. Poskin. Sysokannasta kuitenkin pysyä laappaa. Ulloon sysokengel. Se on. Noin pysyäkkel. Kun mä laas, ulloin se me laattiin. Noin se se. Noin se. Tämä on jo. Ja. Te kokkeliippuun.